Moi. Mä oon Marko. Mä asun täällä. Me ostettiin tää vaimon kanssa viime kesänä. Lainaajaksi sovittiin se pisin mahdollinen, että summa säilyy kohtuullisena. Laina otettiin tietenkin sillä turvallisemmalla korolla. Talo oli tietysti kallis, mutta mieluummin sitä nyt omansa maksaa, kuin toista vuokralla rikastuttaa. Tää on mun vaimoni Hanne. Me ollaan seurusteltu lukiosta asti. Minä vihaan Hannea. Hannella ja minulla on 3 lasta. Lapset on tietysti kivoja, mutta pitääkö niitä koko ajan hoitaa? Se on raskasta työtä ja vaativaa hommaa. Syvällä sisimmässäni minä vihaankin lapsiani. Ja minä vihaan myös toisten lapsia. Minua huvittaisi lukea rauhassa ja katsella videoelokuvia. Toivoisin, että olisin taas 15. Unissani minä asun Amerikassa ja olen menestyvä pornotaiteilija. Todellisuudessa minä olen sijoitusneuvoja. Minusta piti tulla kitaristi. Olisi ollut kiva vinguttaa keppiä ja heiluttaa pakaraa teinityttöjen kerkuessa. Nyt minä haluan senior partneriksi. Silloin saa isompaa palkkaa ja voi kutsua toimitusjohtajaa Vesaksi. Vesan mielestä hänellä on ensiyön oikeus alaistensa vaimoihin. Vesa on sika. Vesalla ja Hannella on suhde. Mutta minä en sano mitään, koska minä mielistelen Vesaa. Vesa on niin kova jätkä ja minun pomo. Minä vihaan itseäni. Joka ikinen ilta minä kävelen kioskille ostamaan kaljaa ja lottoamaan. Sohvalla minä sitten humalassa haaveilen, kuinka voitettuani lotossa, niin minä karkaan maailmalle ja tulen vapaaksi. Unelmissani minulla on hyvä vartalo. Minä en luovuta verta ja pelkää sotaa. Minussapa onkin iso ja kumiseva tila sisällä, johon voi työntää loputtomasti erilaista paskaa. Ruokaa, viihdettä ja ennakkoluuloja. Minusta syömisessä on parasta sen jälkeinen masennus. Minä poltan vaimolta salatupakkaa. Minäpä en koskaan kerro vaimolleni, mitä minä todella ajattelen. Minä en uskalla. Siksi minä käyttäydyn, kun olisi yksi lapsistani ja kutsun vaimoani äidiksi. Minä en tee tilaa liikenteessä. Minä uskon sääntöihin. Lehtien mielipidesivulla minä raivoan ja vaadin, että me palaisimme taas omavaraistalouteen. Minä ostan kaiken Saksanpojan halpahallista. Siellä nakitkin tulee Kiinasta. Illalla minä en saa nukuttua, kun ajattelen, kuinka monta kaltaistani täällä maapallolla on. Joskus minua askarruttaa, että onko meitä täällä maailmankaikkeudessa vielä lisää. Entä jos kohtaisi joku kaltaisensa kaukaisella planeetalla? Mitä siitäkin seuraisi? Seuraisi suuria kysymyksiä. Katsotteko tekin videoita? Entä Matti ja Mervi? Minkälainen mahtaa olla intergalaktinen tavaratalo? Saako planeettojen välisistä matkoista lentokilometrejä? Minkä lajin bensa on suhteellisesti halvinta? Olemmeko me maailmankaikkeuden ainoa laji, joka pitää musikaaleista? Onko maapallon ulkopuolella kesäteatteritoimintaa? Mitä digikamera maksaa Uranuksella? Ja kaikkein tärkein,